Mitä asioita sä erityisesti Suomessa arvostat? Mitkä on sellaisia asioita, mitä huomaa sit, kun on ulkomailla? Että mitkä täällä on ehkä itsestäänselvyyksiä, mutta sitten ei olekaan. No kyllä tietysti nyt ihan viimeisimpänä tämä terveydenhuolto. Miten hyvin meillä Suomessa terveydenhuolto toimii, vaikka silläkin on haasteita. Niin se kokemus, mikä mulla oli täällä Suomessa nyt on tämän operaation tiimolta, ne oli kyllä aivan superhyvä. Että sai kyllä todella hyvää hoitoa ja todella pitkä, vaikka se oli vähän aikaa vievä, niin kuitenkin pitkä harkinta käytiin ennen kuin tämmöisen operaatioon lähdettiin. Ja leikkaava kirurgi konsultoi myös muita lääkäreitä, ettei pelkästään tehnyt itse sitä päätöstä, vaan siinä oli aika monta ihmistä siinä pöydän äärellä, joiden kanssa tämä asia keskusteltiin ja perin pohjin käytiin läpi ne riskit, mitä siinä operaatiossa on. Ja toisaalta sitten riskit, jos operaatio ei tehdä ja sitten itse operaatio, kuinka se suoritettiin ja valmistautuminen siihen ja jälkihoito, niin on kyllä aivan siis superhyvää. Mä oon käynyt ulkomaillakin terveystarkastuksissa ja lääkäreissä, mutta kyllä tämä Suomen kokemus oli aivan ylivoimaisesti parhain tällä otannalla, mikä mulla on. Mulle taas tulee mieleen sellaiset aika itsestäänselvät asiat, mitä me ei täällä Suomessa huomata, jota varsinkin Suomussalmella on paljon. Sehän on tosi upea paikka, mistä sä oot kotoisin, koska se on niin keskellä luontoa ja metsiä. Että täällähän me otetaan aika itsestäänselvyytenä se, että meillä on tosi paljon metsää ja luontoa ja kaikki saa liikkua vapaasti metsässä ja meillä on paljon järviä ja meillä on tosi puhdas ilma. Me pystytään juomaan hanavettä, voidaan syödä marjoja. Niin nämä on sellaisia asioita, mitkä ei toteudu sit oikeastaan. Ei tarvitse kovin kauas mennä Suomesta, niin asiat ei ole näin.